No niin. Ei mulla vaan Ei mulla ole korttia. Miksi sulla ei ole korttia? Jos sulla on kortti. No mulla on kortti. Hymyilkää. Joo. Joo, iskä. Et hymyil. Wow. Pitää ottaa olutta ja kaljaa. Eikö kahvia? Haloo. Onko täällä ketään? Oh, siellä. How much is this? 150. Okei. 150. Ei tarvikaan. Tää on just tätä, että päättömästi kävellä eikä tietä mihin mennä. Onnehan me ollaan menossa. Anyways. Tätä meidän päivän menu. Joo. Menu. Siinä on ihan peruskahvia. Sangria 5,80. Oh. Joo. No ei. Ihan sika iso. Nyt maistetaan ensimmäistä kertaa portugalilaista brändiä Masea. Pitäis tää ykkösellä? Ei. Tätä on niin paljon. Vähän vaan. Tätä maistellaan. Ota vettä perään. Aiku on pehmeä. Se on hyvä. Mikä tää niinku on? Mantelika. Niin, manteli. No siis, se on vähän me ollaan sekoitettu. Iskä paljon vähemmän jo. Silmäpä pasta. Miten pitää ihan makkina? Viivi. Mistä tuli ihan Ei sokerinen? helpottanut yhtään enempää se, että otti tokan kerran. Ihan pois sokeria laitettu. Mä ajattelin, että mä otan päälle. Ei! Mä otan nyt äkkiä tähän päälle. Vertti veti. Vertti. Tossa on terassibaar. Painakaa se auki. Ei, se on hostelli. Niin. Se on hostelli. Äkki karkuun. Saatiin jälkiruua. Joo. Ei valu sitä jälkeen. Siellä oli Tosi. Heitä. Spoon for you. Spoon. Missä me ollaan? Inferno. On parempi tuo viini. Oi. No niin. Ei oo tosi. Ota paperia Täällä tuolla. on. Tuollakin on. Suolesta mieleen vaan. No. Mun kaveri. Oi! Oi, söpö.
Pertti, otas vaan kävelyvideo. Wow. Löytyi hienoja simpukoita. Toikin näyttää pieneltä toi annos, mutta se on varmaan semmonen ämpärissä hyvä. Se piti ottaa. Huomaako, että suomalainen on ollut ulkomailla? Tänään on viimeinen päivä. Tänään se on niin kiva päivä ulkona.